Ravintola Upseerikerho on kaikille avoin lounas- ja tilausravintola sekä suosittu perhe- ja yritysjuhlapaikka. Ravintolasta tekee ainutlaatuisen Lappeenrannan Upseerikerhon historia ja siihen liittyvät tarinat ja henkilöt, jotka voidaan liittää teematapahtumiin ja tarinapäivällisiin. Arkisin Upseerikerholla voi herkutella maukkaan lounaspöydän antimia. Viikonloppuisin, perjantaina ja lauantai-iltaisin voit valita suosikkisi à la carte -listalta. Tarjolla on myös monipuolinen valikoima erilaisia juomia ja virvokkeita. Ryhmille Upseerikerho on ainutlaatuinen vierailukohde. Ravintolan tykistöpääty, rakunapääty ja juhlasali tarjoavat yhteensä 200 asiakaspaikkaa. Lisäksi varattavissa on 5 heti valmista kokoustilaa sekä viihtyisät saunatilat. Lisäpalvelujamme ovat muun muassa tapakoulutuspäivälliset ja keitripalvelut asiakkaan tiloille. Tervetuloa satojen makujen ja tarinoiden pariin!